Apina hommia. Uskomatonta. Mihin sitä itsensä tunkeekaan? Okei. Okei, tää toimii ihan hyvin. Joo. Onpa kyllä outo paikka olla. On kyllä outo paikka olla täällä. Vanha kaivos. Ootko siellä ennenkin käynyt? Mikä on sun uusi paikka? Jos jää ei kestäkään, niin on hyvä pitää tähän kirjalla. Tarina kertoo, että tässä on 60 metriä syvää. Joskus mä oon magneetin laittaa tänne 30 metrin narulla, eikä se ottanut mihinkään kiinni. Okay. Not further up can go. Can use it to lift myself. Damn, that was smooth. Good. Kiitoksia ystävät, olipas ilo käydä täällä. Käydään joku kerta uudestaan.